tota noin, niin lähetyksessä. No sitten joo, okei. Okay. Ei ole permanentti. Okei, zombien hyökkäys tänne meidän kotiin alkaa 6 sekunnin kuluttua, 5 sekunnin kuluttua. Oho. What? Okei. Okay. Ah, yeah. Jees. No hitkinen, sit mä otan... No mulla on tää, hei mulla on tämmönen lähitaistelija, niin tota... Jos ne tulee tänne niinku lähelle, niin mä voin... ...listiin. Hold fast! Tulee. Ei tuo ovelta. Oh shit. Mä hoidan tänne mitään, että... Vihaa se jäätä. Sieltä tulee lisää tuolta aidan takaa. Oi vittu! Paljon sun mätin. Tää veli vähän niinkin oudosti. Päätä klaus. Kyllä on paljon. Tää on jotain pommia. Sitten kun mä ajattelin inventoriin mitään pommia. Tää on meidän hulluna vaan, kun sikona tappaa ne. Kyllä mä infektoitunut. Mä sitten tää pikku. Jes. Tulee sisällä. We made it. Again. Oi vittu. Lippeni on ihan tukas. Johdetaan ne muun luokse. Mä olin nopee liikkeellä. Mä olin pistänyt vaan. Vähän. Ammu jatavasti on. Älä hyppää. Mä oon vältin pois pois. Vittu. Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mitä mä teen? Tää kompakti on vähän ihan. Joo, tää on vähän töönkin välillä tää. Mitä vittua? Mitä tää haulikko sun mihin? Yks tulossa sisään. Ei vittu. Tää haulikko on kyllä ihan paska. Ammu läheltä. Tällä ei osu. Yks tuli sisään. Tulee nyt, mitte kun... Jumalauta, tänne nyt sieltä. No nii. Etuovelle tulee lisää. Saata. Tuli vähän riskaa peli. Manööverit, mitä mä teen nyt siellä. Nice. Uhuh. Oliks se siinä? Tossa on sulle rakentanut sun boltteja vielä. Joo. Tiputiksä niitä? Ah, ne on tässä näissä lihan kappaleissa kiinni. Hei! A friendly face. Gotta stay frosty. Plague zombs all over the place. Huh? That's gotta be the place. Huh. Nopee. Vittu, tuossa on nopee. Hän se pohti potkaisen. Vittu tää tulee. Can't do it. Ouch. Sain viiruksen. Joo. Mä oon punaisinen mennä. Tuo on paha toi juoksija. Jep. Se ei kuole millään. Ui sahakeli. Just one look. Mä potkin sitä perseen se joku 3 kertaa putkeen. Oliko teillä plakue sampleja? Mulla on niitä saa ainakin niitä. Hei, anybody here? Plakue sampleja saa niitä. Joo, mulla on yksi plakue sample. Täällä on joku kuollu pleikkaa ohjaajia. Mitä mistä tää tulee? Mitä tapahtuu? Tuli jostain perseestä taas joku zombi. Mitään en kuulu. Vittu tää. Sopivaa halua. Yden kohtaus city. This load is quite heavy. Täällä on Henrillekin tossa yks
Tähän tulee zombi. Toi, joo, se hyppäsi jotenkin oudosta. Joo, ne vähän pukailee tässä. Mulla on 7 reppu, jos joku tarvii. Mulla kerran. Fuck yeah, found it. Joo, mulla on itseasiassa kaikki. I found one of my aunt's prepper plans. It's in code, but if I decipher it, maybe I can find out where she went. Tällä hänellä yksi boksi. Sininen boksi löytyy ja 7 reppu. Tosiaan niin... Mulla on sitten tarjotunta pärjäljellä vielä. I bet they fucking heard that. Kiinni. Kiitos. Nothing. Mistä? Ai niitä tulee, niitä tulee. Mä mulla. Kuulostaa kohtava. Missä oli sinne boksi? Onks Henry ok? Joo. Take standard backpack, niin täällä on jo standard backpack, jos on kuhlu. Se oli se pleiskare. Se on pleikkai tyypin vieressä. Ui! T-paita. Onks kellään jugs of ethanol? Nope. Mä voin ottaa tosiaan mun päällä on niitä. Okei, no mä tiputan ton siltä välin tuohon maahan. Onks tota... Noin. Täällä partsi. Partseja on flippenillä. Mä droppaan sulle tän partsi. Joo, missä se mun tossa? Täällä on punainen boksi mun luona. Onks ne etanolit? Kyllä oli etanolit. Joo, droppaa vaan siihen. Ne on tossa maassa nyt. Oliks teillä plague sampleja? Mulla on joo. Mä voisin ottaa, mä tarvin parannusta. Okei. Otetaan tosta noin etanolit. Mä voin ottaa ne, okei. Eli hetkinen, jos mä vapaan. Vaihdan hahmoa, niin tää teleporttautuu tukikohtaan, eikö? Sun hahmo teleporttautuu lähimpään outpostiin, eli tonne vitun kauas sitten. Okei. Se on se toi bensa. Se asema, niin. Tässä on vielä Henle yks. Jos... täällä ei varmaan ollu enempää sinisiä. Meidän täytyis... Tuossa kauppias on kohtuu lähellä, tai siis toisen tien varrella. Ja sitten ois... rakennustehtävä... Shoille joku tulee puhumaan. Saatiinko mä se nyt se tehtävä tehtyä? Joo. Aa, täällä on vanha Xbox. Joo. Oi joo, tää on ihan siis... Oi! Mä oon ihan kun niinku siis... Mulla on täällä mun tietokonepöydällä just ihan toi sama. Onko yhtä paljon videokasetteja? Jee. Yeah. Mulla on VHS soitin, mutta mulla ei oo kyllä mitään VH. Aika nice. Tää on hyvä, kun siis tää on ihan mallinnettu. Joo, siinä lukeekin niinku Xbox. Tää on mallinnettu ihan täydellisesti. I have some goodies to trade straight from Trumbull Valley. Come on by. Yes, palataan takaisin tonne tukikohtaan. Joo, se on tuolla. Kes on toi? Siis toi sininen. Se on hävinnyt. Niin, kun siis se lähti. Lähti. Se traderi oli niinku rajatun ajan vaan. Niin. Aa, se häipyi samaan. Joo. Niin. Se oli varmaan just ihan aika lopussa sitten. Niin. Joo, se oli ihan lopussa. Joo. Joo. No me voidaan mennä sinne kauaskin. Joo. Ajetaan sitä jos nopeasti ja haluatteko te pysähtyä tutkimaan jotain? Ootas. Kaikki. Mikä ettei, voidaan tietenkin. Se aina kun pysähdytään, niin täytyy taistella zombeja vastaan, että siinä mielessä niinku... Joo, jos mennään johonkin, niin pysytään sillä lailla, jos kerkiä ampuu, niin... Transformeri touhun kyllä hoistaa. Joo. Tässä oli bloateri muuten tossa. Pitäisikö sen päätä ajaa vai räjähtääks? Sitä niinkin saa influenssia, kun tappaa näitä erikoista sentejä. Näin mä oon ymmärtänyt. Okei.
Siistii. Tuossa on jotain tuota lokaatiota. I better keep an eye out for plague zombies. Pitäis se jossain. Pine Bluff. On se vähän asetusta. Tuossa on tommonen, mitä voidaan tsekata sitten, kun mennään tonne asti, niin... Haluatko sä pysähtyä ja katsoa? Ei, se on kauempana. Siihen nähdään vähän näitä niinku ympärillä, että mitä täällä ympärillä on. Tuossa toi sininen billboardi tai mitä, eikö toi tommonen radioasema? Radiotorni tai... Niin joo, niin sieltä voi... Voiko käydä siellä? Hui on korkealla, pelottaa, mä tipuun. Ai jää, se on myös tällä Ramilen boksikin täällä, mutta eikö näin. Okei. Siellä on muista Blackwood Sonsoja. Joo. Vammaa radiosignaalia. Okei. Tuossa oli Blackwoodhartti, olisi tuossa suoraan pohjoisessa niin kuin tien mutkassa. Et jos halutaan se hoitaa niin paluumatkalla, niin... Jep. Joo. Jos hoidetaan tehtävä nyt, niin voidaan palata sitten niinku... Jaha, nyt tulee auto on tuolla. Pakoputki varmasti puhki, niin nää kaikki kuulee. Specialize. Cardia. No, vitutaan. Specialis voidaan sitten. If I take out the nearest plague heart, this should clear up. Okei, tänäkin on plague heart. Solaris Crossing. On aika vitusti noita plague hearttia näkyy. Joo, niitä oli joku ihan käsittämätön määrä. How are you? Backpacking major increase to carrying capacity. Watching and ulos. Climbing are quicker and cost less than... Oi, oi vittu, mä otin jäämä sen This thing's on its last legs. Mulla on vaan mennyt. Nyt niitä tulee. Mä pääsin tuolla kivellä ampua. Takaa tulla. Tässä on mikä selviytyy. Joo, selviytyy. Ei vittu, mitä tää on? Vittu, pois tieltä voi vittu naan kyllä. Nää, seuri vielä, mistä vaan enemmän haikataan teille. Näkee, jää jumiin tuon. Raideri. On tiellä, saatana. Oli vähän tiellä, joo. Everything okay here? Tältä se on. Nyt tää yksi kaveri seuraa meitä. Tässä on todennäköisesti zombeja aika lähellä, eli mennään hissukseen, jos vaan mahdollista. Oliks mä ainoa, jolla on... äänenvaimennettu ase? Taitaa. Mä menen kärjessä sitten. Hey, freak on the loose. Kuule, jossain ihan lähellä. Oi mitä? Alhaalla. Tossa on ihan tommonen helkkari isossa. Joo. Tossa vedessä. Joo. Siitä saa influenssa, jos sen tappaa. Influenssan saa. Tää takana. Onks tää Blake Sample? Mä voittasin kai tuohon. Joo. Onks tästä hepusta hyötyä vai haittaa? Oh, ase jumissa. Got one stuck in the pipe.
Mulla on... Mä voin ottaa sen tosta edestä. Joo, ota, mulla on jumittunut. Tapas sä, Henri. Ei, Henri! Asi jumittunut. Mitäs huoltaa? Nää vaan hissunkin sun. Sulla on boksi. Tässä lähellä on zombi. It looks okay, but we can't actually secure the place as long as that plague heart is nearby. Käskäni. Vittu näitä löytyy. Mulla on se jumissa. Teitä täytyy korjata. That's the place I'm looking for. Biodieselia löytyy. Noin. Kolalle. Se sniikkaus meni vähän epäonnistu. Joo, niin tässä lähellä on. Repare kiti, jos löytyis autolle. Löytyy vaan bensaa. Joo, bensaa on vitusta. Nyt tää on sitten... Muistakaa sitten, että kun se räjähtää tai se sylkeestä jotain paskaa se leikartti, niin että ootte sellainen kaukana siitä. Niin kuin se on todennäköisesti tässä juuri lähellä. Ikään niin kuin viimeis kävi. Oliko sulla molotovi? On. Jos sä kiskasit sitä playcardia molotovilla. Joo. Taas nää tota zombit täältä. Onkohan tää auto? Se on varmaan sisällä jo. Vittu kato! Ryömii tuossa ihan oven vieressä. Tuli jo seestä. Avaako? Joo, avaa vaan. Voi vitsi, mulla ei, se pitää... Ei, ei tästä. Jaha, mitä? Sieltä tulee. Ah, se avasi sen vaan. Vittu, väistykin! Tällä ei oikein itse asiassa tullut väistöltä. Sain tartunne. Mitä vittu tässä tapahtuu? Pystyykö sä liikkuu? This place is just awful. No sain mua purtii. Blakehearti. Okay. Tos on bloateri tossa oven takana. Pystyykö sä Blakehardin henksi hoitamaan? Joo. Mä en vaan tiedä yhtään miten tää molotovi toimii, mutta mä yritän. Näyttää toimiva. Okei, okay. Nyt se tulee ostaa ohittain. Niin oli viimeinen. Toi kuolee tää tyyppi touto. Loaderi. Tulee mun kimppuun vittu tää. Loaderi. Loaderi tulee mun kimppuun. Ei vittu toi. Mitä tää tekee tää tyyppi? Lakuahartti ei oo vielä tuottu. Infektoinnille tulee. Muuntele tää vitu. Ei vittu. Good lord, everybody. Yes. The bloater on kyllä vitu vaarallinen. I better stay clear of the plague zone for a while. Vittu nyt siitä. Mä en osu tällä kivällä ollenkaan saa. Joo, hosti saa tota. Vaikka voi harrastaa. Toistatko? Mä en kuulu. Niin tota... Saat Lakuehartista. Niin oot tavaraa. Siitä tuhon kotusta Lakuehartista, niin tota... Hosti voi käydä luistaan. Jees. Oret, eli... Tota mä tiputan tavaroita pois. Polttoainetta. Näin, se jää. Zombi tulee. Otan polttoaineet.
No, lisää tulee. Nelivitonen pistooli. Tulkit käsken. Army issue ja backpack 8 slottia. No mitä vittua, mistä tulee? Vittu, täällä tulee ihan hulluna. Ei saatana. Jaa, kyllä tää nyt. Pitää ottaa kyllä jotain. Nyt mä otan kyllä ruokaa ja muuta. Mulla on, mä oon kuolemassa tohon noin tulehdukseen. Eli mun täytyy päästä spaceen nopeesti. Joo. Siis niinku nyt heti. Lähdäänkö me ulos? Ei, kyllä tulee koko ajan. Nyt vittu saa otan. Niin. Pois. Mäkin alan. Tää vuotaa verran. Pitää päästä autosta tai johonkin. Mulla on vähän liian eli kautta meidän baseistä. Niin, eli päästäänkö me silleen, että me vaihdetaan hahmot? Vai ajetaanko me vaan autolla? Ajetaan auto sinne, siis koska meidän täytyy se auto siirtää kans. Joo. Koska muuten se auto jää nimenomaan tänne. Joo. Me ollaan kohta siellä tukikohdassa. Mähän uupunut. Okei, sä oot uupunut. Joo, on sama. Ups. Tää on aika nopea auto. It's probably safer if you don't get to know me too well. It's good to see your... Hey, Jim! That should hold us for a while. Hey, Jim! Uhuh. You gotta stay away from those fucking plagues, pal. Semmonen reissu tuli vedettyä. How's it going? Tarviiko joku tää Plague Sampleja? Varmaan joo. Okei, okay, eli Plague Curin pysty tekemään 5 ja sen pystyy itse käyttämään. I'd have to drop something else first. Tuolla on toi. Hoi! Huh? What? Mitä? Eikö meihin joku lemuri? Joo, se floateri. Mä kuolen. Mä kuolen. Okei, mä vedin pandakin. Okei, okay, elikkä tuota floateria ei kannata. Ei kannata jossain. Mulla on HP todella huonossa. Otitte sitten pandakeja tai muita mukaan? Mulla on penkiltereitä ja omalla pandakeja. Pystytään antaa, mulla on vaan yksi pandakin, jos pystytään antaa Ramille. Painkillereitä, kiitos. Joo, tosta. Big painkillers. Okei, okay, ei, tää mun hahmo ei suostu syömään. Mulla on nyt okay HP tosi alhaalla, mutta mulla on, mä voin dopata pandakeekin. Mulla on pandakee jo, mutta se ei auta. Miten se voi auttaa? Debuffi. Siis tässä on debuffeja useampi tällä kaverilla. Sitten tää on vielä väsynyt kaiken lisäksi. On mullakin debuffeja, mutta ei ne. Mulla on ihan hirveesti debuffeja. Mitä debuffeja? Siis 2 debuffia molemmilla puolella. Plague territory is a bad place to hang out for too long. Kyllä se pitäis pandake mennä. Ei se menny. Se menee tästä. Joo, se pitää vaihtaa hahmoa ja antaa se levätä, niin se palaa. Sivusta tulee. Tuolta takana, takana. Plague zombies in all directions. Better be careful. Plague zombies in all directions. Better be careful. Grandma. Lähettä. Mut siis joo, voidaan mennä sillain hiljaisesti. Aijaa. Mennäänkö me kävelle? Mennään kävelle. Mennään kävelle vai?
No mennään vaan. Paras on vahingosti yksi on. Ei enää. Mä voin olla täällä puolella vähän se. Tuossa on toinen. There's a feral nearby. Feral. Varo, varo, varo. Nää on vitun paha. Mä pelottu vielä noin. Ymmärrä, sen vasemmalla Henri on. No muu edään. Kato Henri vasemmalla. Ah. Mä koitan hiipiä ton selkään toiseen. Se ei vaan näe meikäläistä. He's still taking care of that thing we discussed? Nice. Vittu, kattokaa tonne. Joo, tulee vitusti. Niin. Oh. Joo. Niin sen takia katon, mä ajattelin, että jos ei me oikeesti hoidettaa sitä hordea. Mutta ei se oo se horde edessä. Se horde on tässä edessä. Se muuten liikkuu. Rami. Rami. Mitä? Niin, että se horde, ei, se horde on tässä edessä. On täällä näin, tossa tien varressa. Niin, ne liikkuu. Joo, joo, ne liikkuu. Ne liikkuu, joo. Ne ei niin kato kukaan tänne päin. Onneksi. Ja yksi on bloateri. Ei ku, joo, näyttää bloaterilta yksi. Voi paska. Halutaanko me... Okei, mä näen sen talon. Siinä on hyvin vähän zombeja. Okei, te tulittekin siihen pihaan. Ja Plaguehartti on siellä sisällä. Nättiä. Tää varmaan... Tää varasto tota noin, niin pitää varmaan rikkoa se ovi, jos haluaa sinne sisään. Taitaa olla... Plaguehartti on tässä isossa talossa. Joo, me vaan sikataan tää ympäristö. Okay. Ympäristö on Ramille bokseja ja pari kappaletta. Vähän nyt te fast charge saa ihan sillä varalla, ettei tuu. Set of power tools. Noni. Partseja vaan. No room for that. Täällä on haulikon panoksia. Noni. Uskä nää haulikko. yhdellä toisella haamulla ammuttu. Mukavaa. Ei oo tällä. Joo, mä tota... Voisin sitten vaikka... Varo. Mä tapan tänne. Se vaan kävelee vähän eteenpäin. Is it me or are we dangerously low on ammo? Okei. Okay. Sitten sä... Smells like a whole town died in here. Varo, Tami. Okei. Okay. Ei oo tossa vasemmalla. Mä aion molotovia käyttää siihen. Missä se on? Se on... Vika, että se on tossa tässä huolissa tota noin oikealla. Villi veikkaus. Oh, löyty. Molotovi. Okay. Now that left the mark. Niin me tulee tänne. Okei, mä tohon käteen ulkoa täältä. Mä voin heittää paikko. Joo, heitä vaan. Mä olin muuten hieman paikko. Come on. Tulee sisään kaikista. Ei vittu. I need a break. On vaikea tapa paikkaa. Hyvä. Not easy.
Ei tarvinnut kolme luotia pommia käydä. Pommit teki aika hyvää tämän valkia. MP5 löytyy. Rucksack ammo resource. Mä droppaan vaikka tän. Mä droppaan oman säkkini niin. Otan teille noin lootit tosta. Lakue saa hiking backi 8 paikkainen löytyy. Kaksi käsikranaattia. Tää on Ramille ihan varmasti joku ase. Jättää semmoset laatikolta. Joo, okei. Okay. Kuka tarvii sen repun? Nikola tarvii repun. Tiputin tähän hiking back 8 backin tohon noin. Hiking back, okei. Okay. That's pretty heavy. That's pretty heavy. Kun mä tuun pelkäjän paikalla, niin mä voin siltä puolelta hoitaa tappavia ovia. Onko flippeni tulossa? Joo, mahtuuko sinne, tai... Mietin, että tota niinku, että... Jos mä nyt myyn tässä sun maailmassa jotain, niin mä saan influensseja siitä. Joo, mut todennäköisesti. Mitä sä saat siitä? Mä en tiedä, mutta siis nehän sun omia kamoja, mitä sä myyt. Niin, mutta mä mietin niinku, että mähän voisin antaa periaatteessa sulle nää mun kamat. Ja sit sä myyt ne. Joo. Ja sitten, mitä sä niinku saat siitä? Me saadaan influensseja, me ollaan saatu jatkuvasti influensseja tässä pelin aikana. Joo, sitähän saa. Mut jos mä saan influensseja, saat sääkin sit samalla influensseja. Se on ihan mahdollista, siis tää on kuitenkin aika kooppia. Mietin just sitä. Vasemmalle. Että jos sit on vaan hyötyä niinku mun maailmassa, niin ei sit oo kauhean hyötymistä periaatteessa. No kun siis tää on suunniteltu sillä, että siitä on niinku... Pennu vierä. Mitä vittua täällä tapahtuu? Täällä paukkuu. Näillä on vaan raskaa. Sä et näillä. No place to put that. Joo, täällä on skari tällä yhdellä. What do you have to trade? Okay, sure. Täällä on... Täällä on tämmönen kuin Shemenka. Shemenka. Tää on textbookkeja. Skari Josi. Mä en pysty tuota... Hopefully you've heard of us. Pusu trading mitään. Ei, mehän voidaan myös varmaan tappaa näin, jotta ne tottiin kamat, jos me halutaan. Ihan niinku vaan muuta parnoa. Se on muuten mahdollista. Pusu trading with another player. Niin mä tässä kattelen. Treidaa sää Vanglin kanssa tässä. Okei, mä treidaan. Works for me. Mä tulin meidän apajille nää tyyppi. Tampooneja. Hang in there. Tarvitaanko me jotain? Näitä saa lakuekuoreekin. Eikö niin, tää on tää paikka, missä me viimeksi tarvitaan? Joo. Signal boosteri löytyy 500. Yes. First aid kit. Päästään. Kyllä. Slow me down. Ja mitä? Päästään. Siinä alkuun perillä Dark Web. Well, hello there. No. Mikä toi on toi? What is Aunt Althea's B.O.B.? Se on tehtävä. Eli se oli se... Miten ne pitää tehdä? Eli... Mattin taking tehtävä. Taking control of Matty. Okei, sun pitää ottaa sen Matty, joo. Täytyy löytää Mattin täti, joka on suurin vivalisti. Joo. Täytyykö ylimääräistä reppua, 7 reppua, tälle mun hahmolle? Mulla on tää yksi, mikä sä heit meikälle sille. Mulla on tää... Mulla on pelkästään. Tällä yhdellä hahmolla. Siis ylimääräisenä? Ei muu. Ylimääräisiä 7 reppuja, katsotaanpas mulle. Takasia. Ei valitettavasti. Okay. Eiku hetkinen. Mitähän mulla on noilla muilla hahmoilla? Kyllä mä sanoisin, että joo, mulla on yksi varmaan liikenne. Niin, joo, mutta kyllä, siis... kyllä sä yhden saat. Okei. Okay. 7 paikkasen siis. Okei. Okay. Niin tossa. Niin onko sillä vaan niinku small?
Täällä on smallia. Joo. Tosta. Look, we are not going to last long without more men. Beike. Näyttää nyt paremmalta heti. Joo, mikäs me... Lähdetäänkö Mätin tätiä etsimään vai? Everything okay here? Joo. Missä se täti on? Ootas mä vaihdan ensiksi. Niin... I'd carve out some time for my little side project. Alright, eli se on itse asiassa tossa ihan lähellä. Mä pistin mun waypointin siihen, mihin toi näyttää. Täällä on plaku-assemblejakin näköjään. Kaikkia ne ihmiset pitää taskussa. Raveltu. Ja mitä? Joo, mennään vaan mun puolesta. Hetkinen. Tämä oli se jalkajousti. Tämä on se jalkajousti. Mä sanoisin, että vois mennä... Haluatteko te välttämättä mennä autoon? Ei kuulu. Kerro. Ei se pakollista. Joo. Sun ääni nimittäin aina välillä hukkuu niin kuin sun lais toi noise gate liian alhaalla tai jotain muuta, et se ei vaan ota niinku tota sun ääni. Ei, ootas hetki, mä katon. Joo. Jee. Pidän parantaa tänään. Miltäs mun ääni kuulostaa nytte? Se vähän kauempaa kuulostaa. Joo, vähän niinku olisit toisella puolella huonetta. Entäs nytte? Nyt kuuluu paremmin. Joo, nyt kuuluu varmaan vielä paremmin. Joo, tää on hyvä. Jes, hyvä. Joo, mulla oli toi Blue Voice. Tää on vähän outo, kun nämä asetukset menee jotenkin ihan sekaisin niinku välillä. Jes. Haluatteko te mennä autolla? Jos mä parannan tämän äijän nyt, niin kokeen ainakin. Joo. Tuleeks flyppäni messi? Joo, hetki. Mulla on tämmönen camo outfit. Joo. Siisti. Kunnon selviytyjä. Metsien ja zombien hunteri oikein. Jep. Niin mennäänkö me mennään autolla vai? Mennään kävelle 300 metriä. Okei. Säästetään ammuksia. Lähdäänkö noin auton valot tolleen valasee niinku... Ton piha. Akku ei kulu eikä mitään. Ei tiedä. Kyllä ne sammuu jossain vaiheessa. Pitäis jostain löytää... Löytää crossbowi tai sitten se jotain silenceria niihin pistooleihin meinaa. Vasemmalla on tosi lauma infektoituneita. Hirveä hulina siellä. Joo, onneksi noi kuulee kaukaa. Mölinää. Hirveä älämölö. Kummeli, onko täällä jotain älykääpiöitä? Eikä mä en ottanut sitä isompaa reppua messiin. Edessä niinku... Yksi. Pihassa ainakin yksi, kaksi, yksi. On niitä kaksi tuonne, kolme. Eli pieni lauma. Joo.
Kyllä kuulin. Looks like it might still run. Oh, auto löydettiin. Taas. Tää on tämmönen kunnon jeep. Mä murran oven. Damn it. Hetkinen, mahtuuks tähänkin vaan kaksi? Mä mahtuuks sinne taakse joku? Se oli vähän isompi toi perärontti kuin... Periaatteessahan tonne niinku... taakse niinku... Niin siihen pitäis on, mä on niinku paikat kahdelle. Mut se on se trunk, eikö ookki? Vai niin, joo. Mutta... Se on se trunk. Kaksi kakkosen ammuksia löytyy. Käyttääkö joku? Joo, mä voin... Mulla on yhdellä hahmolla. Tiputan tähän näin. Oh. Jos piti jotain jakaa, niin... Täällä on punainen boksi, jos joku haluaa. Mulle mahtuu kaksi itemia mun tätä inventoriin. Jees. Haluaako joku hyödyntää sitä mahdollisuutta? Todennäköisesti kyllä. Täällä on kans punainen boksi. Kaksikin itse asiassa punaista boksia. Mä löysin portable generaattori. Jees, kannattaa pitää se. Se on upgrade tonne spaceen. Joo. Mulla on jo sellainen. Mitä? Ei, venyttelin vaan. Joo, mä oon valmis jatkamaan. Mulla on kaksi outpost slottia. Jee. Yeah. Mullakin taitaa muuten olla. Pystyttekö te claimaan niitä siis lennossa? Kun mä mietin vaan mun mielestä. Mä mietin, että tossa on yksi. Joo, tossa on yksi tommonen ammo outposti, niin tossa lähellä, niin olisi kiva tutkia se. Joo, ehdottomasti. Mä ajattelin viedä tän tonne baseen, että niinku... Jos ette halua teleportata, niin hyppäkkää kyytiin. Pitäisikö koittaa sitä teleporttaamista muuta? Vessähelin mukaan mä... Rubber bandingia vähän. Miten voi? Kun se on niin nerokas tässä näin... Pystytkö mä tulee? Okei. Joo, ei tähän mä oon kukaan. Ai, siinä on kaksi. Et siinä on vaan isompi toi rahtitila. Joo. Siinä mahtuu vaan kaksi. Eli se perusauto, mikä meillä on oikeastaan paras. Paitsi siinä on vähän... Niin tässä ei oo ovia. Tässä ei oo ovia, joka... Ei voi pitää... Zombeja. Mä koitan vaihtaa hahmoa, tätä mä tekee. Character switch restricted. Yo, return I'm to home. Base or an outpost to switch characters. We have my aunt to thank for the car and the supplies. I just hope she's still out there somewhere.